Tänään MM-kisoissa on luvassa 4 puolivälieräottelua. Käydään hiukan läpi joka ottelua ja mitä vetoja niihin mahdollisesti löytyy. Aloitetaan Suomen pelillä, eli Suomi kohtaa Sveitsin. Mitä tuolta nyt tilastoista nousee esille, niin maalivahtipeli tässä turnauksessa. Suomen Harri Säteri on torjunut erittäin hyvin. Jos katsotaan noita maalipaikkojen mukaan odotettuja, niin Suomelle olisi pitänyt mennä 13 maalia, mutta on mennyt vain 10 maalia. Eli siellä on 3 maalin verran plussaa. Tässä on huomioitu vain varsinaisen peliajan tilastot. Sveitsi, joka on pelannut varsin hyvin kuitenkin, niin maalipaikkojen mukaan näyttäisi 15 osumaa, olisi pitänyt mennä, mutta sinne on uponnut kuitenkin 18. Etenkin Genoni on ollut heikommassa vireessä. Mikäs siellä olikaan? Katsotaan täältä näin. Reto Berra on torjunut paremmin maalivahdeista ja luultavasti hän on tänään maalilla myös. Sitten jos katsotaan hyökkäysten onnistumista, niin Suomihan on iskenyt, sanotaanko odotuksiin nähden, hiukan ylikin niitä maaleja, mutta totta kai siellähän on erittäin laadukkaita viimeistelijöitä. Eli täällä näyttäisi 34 maalia olisi maalipaikkojen mukaan tullut ja toteutunut on 38. Toisaalta jos mietitään Suomen odotuksia turnaukseen, niin ainoastaan 29 maalia oli odotettu, eli 34 on siihen nähden reilusti yläkanttiin, että Suomi on varsin positiivinen ollut toistaiseksi. Tosiaan Sveitsikin on ollut odotuksiin nähden selvästi parempi. Ja nyt joukkuehan on hiukan vielä vahvempi NHL-vahvistusten myötä. Mitä sitten voi odottaa illan ottelusta? Pelaajamateriaalit. Suomi on selkeästi edellä. Ja mitä näistä nyt otteista mainitaan, niin maalivahtipelissäkin Suomi on edellä. Muuten molemmat on tosiaan olleet positiivisia tähän mennessä. Suomi voittoon 64% varsinaisella peliajalla ja tasuri- ja vierasvoittoon molemmat noin 18. Tästä saadaan -1,5 tasoitus hyvin pitkälti 50-50. Tosiaan 1,99 on Suomen kerroin -1,5 tasoituksella, eli tässä vaiheessa nyt ei ainakaan siihen oteta vetoa. Että veikkauksella oli jossain vaiheessa 4,00 Sveitsin kerroin auki, mutta sekin on laskenut jatkoaika mukaan lukien. Siihen olisi voinut pienen vedon laittaa. Mutta jätetään toistaiseksi vetojen puolesta tuo peli väliin. No sitten on Venäjä-Kanada. Se onkin varsin mielenkiintoinen ottelu. Ennen turnaustahan en Venäjään juuri luottanut. Materiaali ei näyttänyt kovinkaan hyvältä verrattuna näihin parempiin, isoimpiin maihin, esimerkiksi Kanadaan. Ja onhan Kanadan nimilista on sitä luokkaa, että voimaluku näyttää tuommoista 90. Eli toisin sanoen Kanada voittaa 90% todennäköisyydellä keskimääräistä joukkuetta vastaan. Harvoin näin kovia lukuja edes onkaan. Venäjä lähti turnaukseen, mun lukema taisi olla jossain 70 paikkeilla, mutta nyt sitä on kyllä syytä nostaa lähemmäs 80. Kun tutkitaan näitä tilastoja, niin Kanada on tehnyt maalipaikkoja on ollut 40 maalin edestä, mutta maaliin asti on päätynyt vain 31, eli siellä on maalinteko on jonkun verran pettänyt Kanadan osalta, mutta voi olla, että siinä on pitkälti sattumasta kyse, mutta kyllä se jossain määrin saattaa näkyä Kanadan pelissä, niin kuin Suomeakin vastaan paikkoja oli, mutta
kiekko ei reppuun mennyt ja sama jatkui myös Latvia vastaan. Siinä mielessä hiukan kysymysmerkkiä nousee tuosta Kanadasta esiin. Samoin maalivahtipeli on aavistuksen pettänyt. Maalipaikkojen mukaan odotettu päästetyt on 9 ja 11 on mennyt. Nyt mulla tässä itse asiassa on tyhjiä maaleja nyt vähennetty, mutta tästä nyt saadaan kuitenkin jonkinlaiset suuntaviivat. Venäjän maalivahdit on taas torjuneet ihan mukavasti ja maalipaikkoja on luotu 34 maalin verran ja toteutunut on 32. Aika pitkälti odotusten mukaan. Ei siis odotettu ennen turnausta, en odottanut näin kovaa suoritusta, mutta toteutunut oli aika hyvin tuohon XG:hen nähden. Sitten kun mietitään otteluarviota, niin Kanadan materiaalietu nostaa sen kohtuulliseksi suosikiksi. Eli varsinaisen peliajan todennäköisyys on 55, tasurille parikymmentä ja Venäjälle 25. Tässä oli itse asiassa, kun avauskertoimet tuli, niin Venäjälle sai pientä ylikerrointa, mutta nyt näyttäisi, että Kanadan kertoimet on lähtenyt aika reiluun nousuun. Ja siihen lähteekin nytten veto sisään, eli -1,0 pelimuodossa Kanada, kerroinraja on 2,10 ja tällä hetkellä siihen on kerroin 2,20. Siihen voidaan laittaa 2 yksikköä tämän kisojen panoskaalalla. Sitten Ruotsi-Latvia. Sieltä aivan ykkösasiana nousee esiin tuo Latvian maalivahtipeli. En ala tätä sukunimeä nyt sanomaan, mutta Elvis on kuitenkin erittäin hyvin torjunut. Koko joukkueen odotettu oli 23 maalia ja on mennyt ainoastaan 14, eli siinä on kyllä todella hyvin maalivahti pelannut. Ruotsin tilastot näyttää kyllä todella tasaista suorittamista. Maalipaikkojen mukaan 30-20, maalit 39 ja ennen turnausta tai odotetut lukemat 30-10. Eli Ruotsi on pelannut kyllä täysin niin kuin on aavisteltu. Ja tässä on aivan todella valtava ero pelaajamateriaalissa. Voimaluku on Ruotsilla 88 ja Latvialla se on 34. Eli siitä saadaan Ruotsi todella reippaaksi suosikiksi. Varsinaisen peliajan voitto Ruotsilla on noin vajaa 90%. Ja nyt täällä on tasoituslinja -3,5. Siinä on kerroin 2,15 ja rajakerroin on itse asiassa juuri samoilla paikkeilla. Tähän ei nyt myöskään saada vetoa, kun on aika hyvin kohdallaan linjat tässäkin pelissä. Sitten on vielä tämä USA-tsekki. Siinä jos laitettaisiin arviot pelkästään ennen turnauksen, mitä odotettiin, niin siinähän USA olisi valtava suosikki. Tsekkiähän oli todella paljon materiaalin mukaan jäljessä muita top 5 maita. Mutta nyt sinnekin on saapunut varsin kovia nimiä Bostonista, niin voimaluku on noussut tuonne 70% paikkeille. Ja USA on vastaavasti reilussa 80, niin ei tässä lopulta ihan hirveätä eroa näiden joukkojen materiaalissa ole, vaikkakin Tšekin syvyys materiaalissa on kyllä selkeästi huonompi. Jos sitten katsotaan tämän turnauksen tilastoja, niin Tšekin osalta on sinänsä mielenkiintoinen havainto, että maalivahtipeli on pettänyt. Että maalipaikoista odotetut oli 11, mutta toteutuneet on 15, eli maalivahtipeliähän pidettiin Tšekin hyvänä puolena näihin kisoihin lähdettäessä, mutta lukemat näyttää siltä, että ei siellä ei ole aivan onnistuttu.
Toisaalta itse uskon, että Pavel Francouz parantaisi kyllä nyt pudotuspeleihin mentäessä peliään, jos hän on maalilla. KHL:n tilastot on sitä luokkaa, että kyllä kiekon pitäisi paremmin tarttua räpylään, mitä se on toistaiseksi tarttunut. Eli otan itse asiassa siinä hieman nyt kantaa Tšekin puolesta markkinoihin nähden. Muuten nämä Tšekin maalinteko on ollut hyvin odotusten mukaista. USA:n maalipaikat näyttää 40-17, eli todella kovaa lukemaa. Odotettu on odotettu 32-13, eli USA on ollut odotuksia selvästi runsasmaalisempi. Omin on mennyt hieman enemmän, mutta toisaalta he on tehneetkin enemmän. Ja toteutuneet maalit oli 37-16, eli se on aika hyvin linjassa näiden kaikkien lukemien kanssa. Eli tästä päästään nyt tähän lopulliseen arvioon. Tämä on hyvin pitkälti nyt perusvoimien mukaan. Tšekkiä on hiukan otan Tšekin puolesta kantaa tuon maalivahdin takia. Toisaalta jotkut vois vähentääkin Tšekiltä, kun maalivahtipeli on sen verran heikkoa, mutta jos siellä Francouz on maalissa, niin USAlle suora 60 minuutin voitto olisi 53%, tasurille 20-21 ja loput sitten Tšekille. Näin ollen veikkauksen Tšekin kerroin 3,95 olisi niukasti pelattavissa. Raja olisi siinä jossain 3,8 paikkeilla. Mutta tässä nyt odottaisin mieluusti tarkkoja kokoonpanoja ennen vedon laittamista. Eli vielä yhteenvetona. Käytännössä tämä nyt tuli yksi selvä veto, eli tämä Kanada -1,0, kerroin 2,2, raja 2,1 ja panos 2 yksikköä. Mahdollisia lisävetoja päivittelen sitten Twitteriin ja ylikertoimen etusivun puolelle. Ja kiitoksia, jos jaksoitte kuunnella näitä juttuja loppuun asti. Tämä oli ensimmäinen blogipäivitys ja varmasti tämä homma tästä kehittyy jatkossa. Koitin nyt vetää kaikki pelit tässä yhteen putkeen sen kummemmin miettimättä, niin varmasti jatkossa voidaan vielä tiivistää ehkä juttuja tai lisätä jotain muita havaintoja. Mutta ihan mielenkiintoista tällaistakin kokeilla ja laittakaa ihmeessä palautetta Twitteriin tai foorumille tai mihin nyt ikinä laitattekin.